Carlos! Mikäs mun pikkuponilla on? Hä? Hei Nenna, mikäs Carloksella on? Onko sillä huono päivä? Missäköhän Anni on? Pitää mennä kysyä, että kenellä mä menen tänään tunnille. Moikka Anni. Moi. Kenellä mä menen tänään tunnilla muuten? Sä menet Donnalla. Muuten kuka pitää sen tunnin? Mä. Muuten ketä sinne siis tulee? Sinä, Grisella ja Milla. Missä Netta on? Se on vähän kipeä. Hoidaks mä siis tänään iltatallin Netan puolesta? Joo, voisit. Mut sä voisit laittaa Carloksen sisälle. Mä ajattelin kyllä mennä tänään kärryille sille, että juu. Niin, että monen aikaa mä voisin mennä. Sä voisit mennä silleen 4-5 aikaa, koska kello on nyt 2. Mutta siis, eli me emme laittaa nyt vaikka Donnaa kuntoon. Älä vielä, vaan vie eka toi Ruffer ulos. Mä menen nyt laittaa ton Rufferin tarhaan ja sit mä menen laittaa Donnan kuntoon. Itse asiassa Milla menee Rufferilla. Eli enkö mä laita sit Rufferin tarhaan vai vie mä sen hoitopaikalle valmiiksi? Laita hoitopaikalle vaan. Tai no, Milla saa hakea ihan itse. Niin älä sä tee muiden töitä. Juu, paitsi tänään Netan iltatalli. Joo, no joo, mut joo, moikka. Eteen! Ravi!